Mirjam pyyti. On se tietenkin. On pikkasen maatunut tää. Joo, sehän vaikka tottumaan. Vaan eri eliö. Joo. Sehän on lankun päällä. Niin on. Onko ne kiinni millään? Ei oo. Että se varmaan pitää... Se nousee tasaisesti. Oota tähän. No eikin kuvaa. Onpa se varassa. Vielä. Lähtele vielä se rautaperkele, se oli hirki. No se on leviä tuo hirki. Joo. No. Se tuli pelekkä. Se on mikään niin mahis. Rauha. Joo, kissa he laittoi. Kuinka paljon se laskee? Se peilitauti se vähän puhuu. No käypä kattoo, se on paljon noussut. On. Kyllä monta kertaa paljon. Nyt vois katsoa tuolla vatupassilla. Mitä se sanoo vatupassi? Ottaako Mikko mies? Onko tuo pää? Ei se kaukana voi olla. Miten se Sauli saatana, jos tuo eihän tuota punaista tunkkia kestä ikinä ottaa pois? Kestä. Sehän tuo keskeltä talua tekee tällä. Eikö sehän on näyttänyt, että sehän on pultattu kiinni? Perkele kun kiinni. Oho. Tässä on nämä kippimalli nämä penkit. Täytyy muistaa. Hitsari käytti täällä. 8 metriä. Oo, jaa, hengitus. On just. Mikä se? No se hirren päällä, mikä? Eikö pitää katsoa, se vastaa se uuteen Niin, just. Ota mä nostan tuon. Joo, mene vaan. Noniin. Joko? Salaattiin saat ottaa no makuun, hyvä maku. Joo, se on hyvä makuussakin. Joo. Tänne sattuu täältä paikkaa. Vappautu paljon. No joo. Joo, se oli se minun näätänpyyntikaveri ja Allu-vainaja, niin oltiin se Rauno, Mikkolan Rauno. Se on aina ollut pikkusen hyvää syömään, kun oltiin näätämetillä ja tulisteltiin siinä, niin sitten se oli HK Blö-lenkki. Niin se paistoi se toisen puolikkaan sitten lenkistä ja sitten se, no samaanpa se on syötty toinenkin. Se paistoi se toinen puolikkaan.
Joo, se on semmoinen näköinen. Mitä? Ei, Mitä? Kaakolaatuinen kiehua. Aina on. Ota mulla hanska. Siinä on sinun Äläpä vie. mä pahan sen rauha. Äläpä vielä Markku. No sain, olipa mahtava. Perustaa kaikki. Ui saatana, sehän lähti kuin paska. On pikku lämpö päällä aamulla. Onko tuo kivi hävytty laittaa ennen perustusta? Tämä oli suurimmat. Jääkö ne alapuolelle? Voisinhan mä tuota lohenkorista vetää, että se saisi tämän hirren päälle kantamaan sen. Kyllä ne kyllä suottavan. Vielä vähän. Mitäs se yhdessä tuossa? Kummis pääsi tullut? Heiluu koko kaikki. Eikä panko minun päätä päin. Katolla on vissiin. Ei vie. En ole nähnyt kenenkään. Toista. Haittaako jos kiveet on niinku näin? Joo, vesitippo. Juhala on helvetin hyvä. Vesitippo valluu justi. Niin te pois sieltä. Äläkää viittikö, äläkää. Sale, Ei ennen tässä voi. saat 7 Kello on ollessa varttia väliin. Tuliko natinat kameralle? Ei jumalata, tuliko ne Nyt kipiä oli. tuohon päällikkoon. Ei satana lähde pois. Ei, Tämä oli iso. on se hienon näköinen. Joo. Kuuntele natinat. Lujaa yes. Pitää. Nyt se alkaa vasta kuuntelu. Niin lisää natin. Tämä on varsinainen taideteos tämä meidän viritys. Oliko melkoinen satana suuri? Tämä oli iso homma. Joo, ja nyt ei tarttunut yhtään moottorisaalla enää kolota, kun me aletaan pikkuhiljaa oppia. Oi saatana. Tuliko natinat? Tuliko natinat nyt kartalle? Tuli. Hyvä. Oho. Mitä siellä tapahtuu? Jotakin se kämppä sanoo. Kupina kuuluu. Joo. Kenkiä pitää panna koko molempien poikien. Missä ne toiset? No se kai vaan montuu. Se tulee Siellä vierekkäin kaverukset. Näin se meni. Joo. Paljonko sulla on litra maitoa, paljonko sä siihen paat vehnäjauhoa? 4.
No se kävi se isä kylässäkin. Niin. Mutta kun mulla on kato saatana pimeä. Mikä olla eri. Kuulostaa ihan järkiin. Oliko sulla mitään? Tuomit. Paljonkaan tämä on. Eikö tätä toista terästä löytynyt tänne toiseen päin? Saatana kävi. Niin kuin toisinpäin panna ja sitten se persalankku laskea siihen, niin se ehkä olisi niinkin onnistunut. Mutta eihän sitä enää voi, kun teillä on ne kolokki siellä. Ei. Mutta katsoppa nyt, kun tuolta nostaa tuolta suoraan ylös, siinä on noin valtavat bravot tuolta. Niin, Kokeillaanpa pakko se vielä. saa vähän Se menee kättääkin tasalle. kurssiin. Ja joo, mä katson ottaen kuitenkin pois, jos teillä on ne ruuvit. Mikä ottaa tuossa kaivurin kauhan tuohon me tunkata ilman? Mutta niin se ei pääse kaatumaan tänne. Niin kuin samanlainen kuin tuolla. Eihän se siitä kummene, että tämä nyt saadaan asennettua oikein paikalle. No. Kun siinä käy samalla lailla kuin tuon pään hirrelle, että se aikaa myöten lähtee kääntyy ulos sieltä. Kun se on tasainen. Tarttiiko se mennä? No kun just joka paikassa ollaan vetty kuitenkin tasalle. Silloin kuitenkin se ura on tehty sitä varten, että se vesi virtaa sieltä pois. Se on tämmönen ylhäältä ja tänne alla. Siis se, joo, minä ymmärrän sen, että se on varmaan sillä lailla suunniteltukin se, silloin kun uutta tehdään. Mutta eihän sitä voi tuolla lailla jättää, että sä vähän pulteilla ahistat sen niin kuin nyt paikalleen, koska ei siellä pysy kuitenkaan. Eikä siinä mene etämittään koita. Helvetti koitetaan. Aja yli tuosta, pääsikö yli tuosta? Pääsin. Ja nyt tasalla. No sentti yli. Ja nyt on jääkierro. Kassi passi tuonne saatana tuonne loukkatalon pihalle. Mikä? Minkä mä? Okei Matti. Opperi. Ei vissiin mitään nyt. Jäikö Se rauta. Ei mulla ole mitään välissä. Mitä se? Tämmöisen vähän se tunki. Täytyykö se panna vähän Kappa hyppää teräsvälliin sinne. tuohon väliin? Teräsvälliin. Antaa aika. Se ei haittaakaan, jos sais tehdä näin päin siihen, että vesi tulee tänne. Niin 15. Vituhan vie sen suoraan. Paljon on kiinnittää vaikka aseen. Tuolta alkoi nyt pongauttaa pois. Äläpä pukkaa. Tämä on nyt suorasaki, että nyt Tämä on hyvin. Nyt se vain meillä nulistaa. Joo, ei se. Otetaan kuitenkin, minä käyn sitä lopputalon pihalta hakemassa sen vatupassi. Jos ei se taivu, niin painat tuolla kaivurin kauhalla, saatana menee varmasti. Niin, ja Kato, sahaa kun siellä on tilaa kyllä. Joo, on Se on, siellä se muualla. on körmyllä tuo hirsi tällainen, saatana. Joo.
tuo ylhäällä kanssa. Nyt kun sun tungin. Ainoa tietenkin se, että tuonne jos panisi siihen kolloon, panisi tuuman laua. On tuolla hakattu. Tuossa on tunkki tuossa vieressä. Niin menisi kokonaisena tuo Perselanko. Sillä me laskin. Ja sitten sen lisäksi vielä 7 senttiä. Oho, niin just. 7 sentin suikku. Se oli nyt aika lähellä. No, se on rohki lähellä. Annapa mittoja, mä lähden tekemään. Niin, joo. Tuostakin voit. Tuossa on yksi. Sitten, eikö se Sauli sanonut, että yksi on tuolla? On siinä. Tuossa pitää kiviä nostaa vaan, tämä on ihan hyvä. Ja tuosta tuli vielä 2. Siinähän joutuisi joku sanomaan, että se on niin lähellä. No niin, eikä mehän menemättä tehdä. Mie huuaa sitten kun valmis. Huuva vai? Joo. Hei. Joo, mutta se pitää saada sisemmäs. Kummalle kuinka paljon? Joo, tuonne päin. Monta senttiä. Joo, nyt. No laitapa kunnolla. Käydäpä paljon sitä lankkua vähän toisinpäin, se on kapittu. Viimeistä seinää siinä. Viiää. Sinne hirsi alla. Väännä Mikkälä vielä. Tätä on tänne pikkusen kokki. Mä vaan tän. Tämä. Jumalauta. Se oli 4-4. No niin. Hei! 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 Joo, 4-4. Se on siinä. Päivää. Päivää. Ihan mitään vaan, sun on koko ajan seurattava kaikki, että siellä on kuule niitä vanhoja, ne ajelee ja menne, niin Kohtaako vähäkään et oo herreillä, niin ei kertaa ne sammuu pöytään. Kaikista selviää. Näin kun pikkasen niin. Sitten oli toisena vuotena sama hamma. Thank you.